On kyllä aika reittu. Voi vittu, tää on kyllä paska reittu. Oi voi. Vittu, millain korpea. Kumi puhki. Ja vielä on edes vittu joku seuraavat 10 saat joku vittu saatana 100 kiloa. Hyvä se näyttää pyörivä. Hyvä se saatana pyörii, ei se nyt siitä kiinni, jos joku puhki vittu joku puhun päähän saa. Se ei ole mitään raskaa.